Tällä videolla laitetaan Roadsterin uudet takajarrut. Ensimmäinen looginen vaihe on jarrurumpujen taustakilvet ja pyörän laakerit. Laakerit on kiinni 4 pultilla ja uudet pultit tulee laakerin mukana. Seuraavaksi laitetaan jarrusylinterit. Vakiona näissä on vallurautaiset jarrusylinterit. Tämä mikä mulla on alumiininen, muistaakseni 451 eli uudemmasta Fortuusta. Laitan vähän kierrelukitetta ruuviin, koska tässä on nyt teräsruuvi ja alumiinisylinteri, niin se auttaa vähän ton galvaanisen korroosion kanssa. Sitten aletaan kasaamaan jarrukenkiä. Aloitetaan käsijarrun vaijerista. Sitten alkaa projektin hauskin osuus, eli tämä jousi ja tappi, nämä pitää jarrukengät paikoillaan. Näiden jousten puristamiseen on olemassa työkalukin, mutta mulla ei semmoista ollut ja mä halusin säästää sen muutaman euron, niin asensin käsin. Videolla tämä näyttää aika simppelit hommat, mutta kyllä mä näitä vääntelin varmaan 10 minuuttia ja kyllä tässä peukalot oli hellänä sen jälkeen, kun mä sain nämä paikoille. Kyllä se työkalu olisi ollut ihan fiksu ostos näin jälkikäteen ajateltuna. Sitten aletaan laittaa jousia paikoilleen.
Tämä jarrukenkien automaattisäätö on mielenkiintoinen. Eli tuossa lukee L niin kuin left, mutta tämä tulee asentaa rightiin eli oikealle puolelle. Sama homma R kuuluu tonne vasemmalle puolelle. Eli nämä asennetaan väärinpäin. Näiden jousiasennus on kyllä ihan hullua hommaa. Et ymmärrän kyllä, miksei nykyautoissa missään enää ole rumpujarruja. No mutta ollaan voiton puolella. Viimeinen jousi. Jarrukenkien pintojen välinen etäisyys piti muistaakseni olla jotain 206 milliä tai jotain sitä luokkaa, en muista enää, mutta joku iso työntämitta olisi paljon parempi tässä hommassa, mutta mittasin viiottimella. Säädän näitä vähän etukäteen, että kengät olisi suurin piirtein oikealla hollilla sitten, kun laitan rummun paikoilleen. Tarkempi kenkien säätö tulee sitten tehty siinä kohtaa, kun taka-akseli on taas autossa kiinni. Kupari tahnaa. Täällä jarrurumun taustakilvessä on tämmöinen jarrukenkien pinnan tarkistusreikä. Siihen tulee tämmöinen kumitutti vielä päälle. Käsijarruvaijerille printtasin tämmöiset klipsut. Mulla ei ollut alkuperäisiä kiinnikkeitä ollenkaan, niin tein tämmöiset omat. En tiedä miltä ne alkuperäisesti edes näyttää. Mutta jos jollakin on tarvetta tämmöisiä, niin voin kyllä laittaa noin STL-tiedostot jakoon. Lisäksi jarruputkille ja ABS-anturille printtasin kanssa omat klipsut. Mulla oli ne alkuperäiset kyllä, mutta ne on kaikki hajonnut, niin tein sitten uudet. Mielestäni vähän tuossa kompaktimmat ja nätimmät. Nämä on PETG:stä printattu. Katsotaan millainen kestää. Seuraavaksi väännetään jarruputket. Mä printtasin tähänkin vähän
työkaluja, muun muassa tämmöisen putkin suoristusvehkeen. Leikkasin tämän oikean puolen putken muistaakseni noin 145 senttiä pitkäksi, ja sitäkin muistaakseni piti pikkusen vielä lyhentää. Näitä ei kannata koskaan unohtaa. Roadsterissa on jarruletkut kummatkin täällä akselin vasemmalla puolella, ja toinen näistä letkuista on toisinpäin, että siinä kannattaa olla tarkkana. Laitoin tämän liittymän turhaan, koska tähän oikean puolen putkeen tulee tämä toinen liitin, koska letku on väärinpäin. Eli vaihdetaan se tähän jarruputkeen. Noin.
Ja nyt alkaa tämä taiteellinen osuus, eli putken vääntäminen. Mä en ikinä ennen tehnyt jarruputki, niin tämä oli melko säätämistä ja sähläystä mulla, mutta tässä videossa nyt näkee, että millain mä sain nämä putket aikaiseksi. Olin tähän putken taivuttamiseenkin printannut tämmöisiä pieniä apuvälineitä. Ne kyllä toimii aika hyvin, mutta kyllä mulla tässäkin tuli kaikki ideoit mieleen, millain noissa voisi tehdä vielä paremmat. Täytyisi joskus suunnitella ja piirrellä ja laittaa tiedostot nettiin jakoon, että jos jollain muullekin olisi käyttöä jarruputken taivutustyökaluilla. Näkee kyllä tässä videollakin, että nämä on aika kiikkerät käyttää nämä mun työkalut. Mulla ei tosiaan ole mitään hajua, miten jarruputkien reitityksiä oikeasti suunnitellaan. Tää on ihan puhtaasta tämmöistä vaan eksperimenttiä. Pahalta näyttää tässä vaiheessa, mutta kyllä tästä tulee vielä nätti.
Putki on aika lailla taivuteltu, eli seuraavaksi tehdään pää tohon vielä toiseen päähän. Näitä ei kannata koskaan unohtaa. En kuvannut videolle, mutta puhaltelin nämä jarruputket paineilmalla läpi, ettei siellä olisi mitään metallihiluja tai muuta tuolla sisällä. Aika hyvän näköinen tuli, vaikka itse sanonkin. Ensimmäistä kertaa tein jarruputken autoon. Oli ihan hauskaa. Jotenkin tää on tämmönen oikein luova työ. Tähän letkun puolelle niin mä jätin tommosen pitkän loopin, kun mä vähän pelkäsin, että saaks mä tosta tiivistä tosta liitännästä. Että siinä on pelivaraa sit lyhentää, jos tarvii. Sitten mä tein tämän vasemman puolen kanssa samaa tyyliä. Tässä ei ole kuin joku 40 senttiä tai jotain sitä luokkaa tätä jarruputkea, niin en mä tätä erikseen kuvannut sit videolle. Että mulla on tässä valmiiksi taivuteltu putki. Ja tein suurin piirtein samannäköiseksi, kun katoin niin kuin peilikuvana, että tulisi samannäköiseksi ton toisen puolen kanssa. Siinä olisi sitten uudet jarruputket Smarttiin. Tässä taka-akselissa on joku oikeasti alle 2 metriä tuota jarruputkea. Tämä on ihan mukava pieni projekti. Sitten lopuksi laitetaan ABS-anturit. Tämä toinen anturi on tämmöinen superlyhyt ja toinen on superpitkä. Tämä anturin johtaminen kanssa tosi nätisti näihin mun printtaamiin kiinnikkeisiin.
Aiku oli napakka napsaus. Näissä ABS-anturissa on myös sama juttu kuin noissa jarruletkuissa, eli toisessa anturissa on aarasliitin ja toisessa anturissa on urosliitin. Mä en sitä kauheasti tähän videolla kuvannut, mutta niissä on tosiaan ero. Sitten viimeistellään vielä laittamaan näihin tämmöiset kiinnikkeet, mitkä tuli noiden antureiden mukana. Tämä oli kyllä aika hauska projekti. Nyt on Roadsterissa takajarrut. Seuraavaksi taitaa ollakin tiedossa jousituksen ja apurungan paikalleen laitto ja sen jälkeen moottorin ja vaihteiston paikalleen laitto. Ne nähdään sitten ehkä seuraavassa videossa.